No niin, meillä on tässä Suomen maailman ensi-illassa niin eurooppalaisvalmisteinen laadukas Springerin polkurauta. Eli tämähän on heti tappava rauta tarkoitettu minkille ja näädälle. Ja tämä on niin tämmönen pihtimallinen varmistin, laukaisi ja sitten tämä polkulipare tässä näin. Nyt näytän ensin, miten tämä viritetään. Eli peukalo täältä jämäkästi käteen. Katsotaan, että tämä varmistin on tuossa kunnolla ja viritetään. Tämä on sitten todella jäykkä ja pitää katsoa, ettei oikeasti mene sormille tämä keksintö. Näin. Eli mä painoin tältä puolelta näitä jalaksia vasten. Se on varmistettu. Sitten kun se halutaan virittää, niin painetaan jälleen kerran tästä. Sormella nostetaan siihen kohtaan suurin piirtein, minkä halutaan. Nyt tämä laitetaan suojaputkeen ja varmistin pois. No niin, nyt meillä on tässä tämmönen suojaputkidemonstraatio. Näette syötin ja loukun. Ja nyt otamme varmistuksen pois loukusta. Tässä pitää olla tarkkana, ettei vahingossa laukaise sormille tätä, koska tuossa oikeasti murtaa ranteensa. Nyt nälkäinen pieni minkki huomaa syötin, kokeilee tassullaan, kunnes menee päälle.